yhdessä liikutaan, niin kyllähän se luo sitä iloa ja yhdessä tekemisen meininkiä. Kaikkia niitä seuroja ja tahoja, jotka tavalla tai toisella tekevät vastaavaa toimintaa nuorten syrjäytymisen ehkäisemiseksi. Kiitos teille kaikille. Ilo ja yhteisöllisyys, joka yhdistää kaikkia. Se on niin vahva, energisoiva tekijä, joka ottaa kaikki mukaan. Ja siitä tulee kaikille elämäntapa. Mut nummelin pelaamaan. Ja se pitää paikkaa. Täytyy kiittää meidän kaikkien puolesta, jotka ollaan täällä lavalla. Vetää sanattomaksi. Olo on tosi, kun katsoo tänne taakse, niin todella nöyrä samaan aikaan. Kuitenkin ylpeä ja totta kai onnellinen. Koitetaan pitää vahvasti varsinais Suomen ja maailman urheilukartalla. Kiitos. Varsinais-Suomen vuoden 2018 urheilija on Teemu Rannikko. Aina kun joukkueurheilija valitaan tai saa jonkun palkinnon, siis vuoden urheilijapalkinto tai mikä vaan, niin totta kai se kiitos kuuluu sille joukkueelle ja tässä tapauksessa tietenkin. Kiitos.